Terveydyksiä tämän kanavan seuraajat ja nyt ne, jotka ei ole sitä mieltä, että tämä Naton liittyminen on hyvä asia, niin teitä on, teillä on ollut siellä mahdollisuus jo aikaisemminkin kommentoida, mutta kommikoikaa nyt vähän perusteellemisen Perustelkaa, miksi ei Natoon ja mitä haittaa siitä on ja mitä te luulette seuraavan Suomen tulevaisuudelle sillä, että Suomi on nyt Naton jäsen. Palataan asiaan. Jos haluatte minun kanssa pohtia, niin tilatkaa kanava ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa. Minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ja ne, jotka eivät suhtaudu positiivisesti tähän NATOon, hekin saisivat puheenvuoron. Mutta muistakaa perustella se, miksi teidän mielestä NATOon liittyminen ei ole hyvä asia. Ja mitä kaikkea siitä sitten seuraa. Kiitos paljon. Hei hei!